katot muuhun ja mä hajun suhun. Koulun tievesevä kiskauaa. Heti tajuun, että oulun makuun samat vännet tykäs vistaulaa. Tää tuntuu helpolta, just niin kuin ois tunnettu aina. Mut sydämestä puuttuu palan ja se on sun näköinen. Sä voisit näyttää sen. Tyhmäkin jutut naurattaa kun puhut. En sano kirja suhun tausee. Mä voin velaa, ei mun tarvi kelaa. Tuhan läppiäni hallitsee. Tule sitten B. Joo. B. Tää mun sydämestä puuttuu palanen ja uusi. Sä voisit täyttää sen. Se puuttuva palanen. Mun puuttuva palanen. Puuttuva palanen. Mun puuttuva palanen. Hyvä Sanni. Oliko hyvä? Oi. Kenen laulu se oli? Sannin. Sannin laulu. Hienosti esitetty. Kuka teki sanat? Isä. Kuka kirjoitti sanat? Joo. Oliko hyvin kirjoitettu? Oli. Vai hän oli vielä sekava, kun ei ihan... Isä yritti laittaa sinne koordinaatteja, mutta ne ei ihan mennyt kohilleen. Niin. Isän pitää vielä vähän harjoitella. Mutta sitten tulee hyvä. Seuraava. Niin. Vielä parempi. Hei sitten.